Keksintöjä osa 2. No niin, se on Juusto täällä taas ja tänään meillä on uuden aikakauden penkki. Nouspa siitä pois. Hop hop. Aikakauden penkki. Pois siitä. Pois siitä me kivikaudelle istumaan. Ja tässä tämä kyseinen kivikauden penkki. Kivikautta eikö? Ja tää on sitten nykyaikaa. Et potki sitä. Hei pois siitä, sua ei saa näkyä kuvassa. Okei. Istutaan nyt tässä näin. Ai, ota tosta toi. Noin. Niin, tässä on tämä nykyajan penkki. Kuten näette, siinä on roskakori sisällä myös. Ja mukavasti täytettä. Ja varmasti maistuu hyvälle, jos maistuu. Joo. Mitäpä jos pääsitte itse kokeilemaan? Kuvitelkaapa tämä tässä näin. Istutte tällä penkillä niin kuin tähän tapaan. Noin, nyt ilmestyitte tänne. Sori, mulla on ääniä pieni viive. Pitikö sun laittaa sun kännykkä päälle? No niin. Ja sitten kuvitelkaapa, että suljette vaikkapa hetkeksi silmänne ja kuuntelette luonnon ihania ääniä. Ja seuraavaksi kuvittelette, että te saatte kuvittelun. Miksi mä tulin pois sieltä ihanalta penkiltä? Mutta seuraavaksi kuvitelkaapa, että penkki hieroo. Tekee niin hyvää. Mutta sitten teidän on aika kuvitella, että saatte sydänkohtauksen ja tiputte. Ja siihen loppui teidän tarina. Okei, joo. Ehkä lopetatte nytten kuvittelemisen. Ja sitten siirrytään arvosteluihin. Minun mielestä ei kovin käytännöllinen. Antaisin 1/5. Ensinnäkin tuo roskis haisee. Ja toiseksi siinä ei ole hirveän mukavaa istua. Niin kuin ehkä huomasitte kuvitelmissanne. Mutta joo. Jospa nyt tässä olisi tää ja tätä keksintöjä. Ja me nähdään ensi kerralla täällä näin, Juusto täällä. Ja nähdään ensi kerralla. En tiedä mitä tekemässä, mitä tehdään silloin. Mutta se on nyt